Tervetuloa tänne korona-ajan ruuhkaiseen Belgradiin. Eli ollaan tässä yhdellä Belgradin pääkaduista suoraan parlamenttitalon edessä. Ja niin kuin näette, niin perjantai 4 ruuhka ei ole tänä vuonna ihan semmoinen kuin se yleensä täällä on. Että täällä yleensä torvet soi ja tässä niin kuin liikenne seisoo ruuhkissa, mutta nyt täällä on tällainen korollinen autoja, koska tänä vuonna tietysti porukka tekee pääasiassa etätöitä, kaikki ne, joille se on mahdollista. Nykyään päästään onneksi taas ulkona liikkuunkin, ainakin toistaiseksi tällä joulun alla, niin käytiin tuossa pienellä kävelyllä itsekin, että saa välillä raitista ilmaa, joka on sitten vähän kyseenalainen juttu, tämä raitisilma. Et meillähän on ihan tolkuttomat ilmansaasteet, mikä ei johdu niinkään liikenteestä, vaan noista. Ismo, kerro mulle siis lämmityksestä, koska täällä lämmitetään ruskohiilellä. Niin, joo. Eli täällä on silleen, että maski on ihan kätevä olemassa muutenkin kuin vaan sitten tämän koronan takia, että ulkonahan ei ole pakollista käyttää maskia, mutta täällä mielellään käyttää, jos haluaa niin kuin reikitellä, mutta eihän noista kangasmaskeista oikeasti ilmansaasteet paljon mitään hyötyä, mutta se vähän helpottaa ulkona liikkumista. Mutta joo, tervetuloa jouluisen Belgradiin tällä videon kautta. Viikon päästä ehkä saadaan jo luntakin. Toivottavasti, että jos saatais vaikka valkia joulu. Mutta toistaiseksi ei ollut tästä vielä tietoakaan, vaikka jo pakkasia on ollut. Että nyt tarvitaan tässä vesisateesta ja sumuisen hankkeen.